Hyvää nimipäivää, prinsessa. Oi, kiitos. Sulla ei valitettavasti tänään ole tunteja. No ihan kellään on. Ole hiljaa. Prinsessa, älä haukku ketään. Mennäänpäs nyt tarhaan. No niin, hevoset, pitäkää hauskaa. Kiitos samoin. Roosa on tosi kiva. Se vaan esittää. Kristus, älä viitsi. Mitä? No mitä ne? Roosa on oikeasti tosi kiva. Tuo on näköjä heppoja. No joo, me ollaan tallilla, mut silti. Moikka Vilma. Moikka Vilma, onko sun herkku? Onkohan noin nälkä? Ehkä mä voin pari porkkanaa antaa. Mulle. Täällä on teille. Tässä on 2 jokaiselle. Taikka, tässä on 6. Elikkä prinsessalla on tänään nimipäivä, niin se voi saada 4. 4? Kiitti Vilma. Tänne. Kristo, sä saat myöhemmin. Hei. Kyllä sä oot odottaa. Nam, miten hyvää. Kiva, sä saat nauttia ja mä katson. Kyllä minä jaksan. Vilma, täällä ei kyllä sais antaa herkkuja. Niin, sä antanut tuolle koko ajan, eikä meillä. Se oli vahinko. Pakoon. Ai vitsit. Hei, nyt mä saan ollenkaan. Kyllä mä jaksitaan. Kristo, älä jaksa. Tietääkö kukaan koskaan mun nimipäivä? En tiedä. En mä tiedä. Kyllä se ainakin joskus on. Okei. No joo, joskus. En mäkään tiedä, koska on muun. Tosi kuuma. Enkä mä. No joo, kyllä mä vaan toi asiat nää. Jupiter, anna heinää. Sulhan on omenoita. Mut kyllä mä tarvin heinää. No okei, sä sait jo. Nyt mä tarvin lisää. Etkö tarvi? Näpit irti. Ne on mun. Moi Roosa. Moi, minnes meet? Hoidan prinsessaa, koska tänään on hoitopäivä. No niin, tuu. Mennään. Susanna on kieltäsi mukava. Prinsessa tulee. No niin, tästä se lähtee. Miten niin lähtee? Me ollaan kaverit. Niin, me ollaan kyllä. Niin, me ollaan kyllä enemmän kuin kaverit. Mä en aika voi, että kieltä täällä. Missä muuallakaan? Kisuissa. Mä en jaksako riidellä. On mun nimipäivä. Nimipäivä? Ota ne omenat, mitkä mäkin. Joo, kiitti. Hei, niiden pitää olla mulle. No ei kai se nyt haittaa. No niin, prinsessa, mennään. Ei puhuta mua. Mut ethän saa mihinkään menossa. No en niin. Susannan kanssa on aina niin kiva olla. Onkohan tuolla jotain maastoesteitä? Mennään. Ei, en mä tahdo hypätä. Mä tiputin sut. Mitä tapahtuu? Prinsessa, heitiksä just mut alas selästä? Upsista, lähden. Ei, älä korkaa. Prinsessa, miksi tänne tuli? Mä vahingosti putin Susannan mun selästä. Susannan selästä. Mä tarvin piiloon. Mun täytyy piiloon. Tuu sitten. Ai. Pysy piilossa. Hei, miksi oot sinä tänne tullut? Mä piiloja. No voi. Prinsessa, mihin sä menit? Ei se täällä oo. Prinsessa. Täällä ei oo ketään. Jupiter väistä. Prinsessa tulee. Prinsessa, tulee. Miten sä mun vihanen? Vihanen. Tule nyt, en mä oo sulle vihanen. Ei muhun sattunut. Oho, no kaipa mä sitten tuun. No niin.